Ja se on Paul Mattokeitalta, moro. Meillä on kuukauden diilinä kampanjassa Downfoam 1786. Värivaihtoehdot musta, valkoinen ja valkoharmaa. Ja meillä on ihan törkeen kova kampanjatarjous. 80 senttiä leveä rulla, 19,90 metri plus kanttaus ja metrin levyinen rulla 25,90. Boom! Iske tarjoukseen kiinni ja tehdään sulle käytävä matto omilla pituuksilla. Pinta on helppo pitää puhtaana, sopii esimerkiksi lemmikki, perheisiin, koirankarvat, kissankarvat lähtee nätisti imuroimalla. Pohjaus on lateksia, eli pysyy napakasti lattiassa. Ja nätti korinpohjakuosi. Ei muuta kuin joko verkkokauppaa mattokeidas.fi tai tervetuloa Possijärvenkatu 1 Lialahteen.